Knowit Experience on siis digitoimisto, joka toimii tässä koko Knowit sateenvarjossa. Ja me ollaan niin kuin oma bisnesalueensa ja meitä on 900 osaajaa Nordicissa ja 60 Suomessa. No meillä on aika laaja-alainen asiakasskaala, että ei meillä ole yhtä asiakkuutta tai sille yhtä tyyppiä. Että meillä on niin kuin kaikkea, meillä on isoja pörssitaloja, kuten vaikka Sanomaa ja Huhtamäkeä ja tämän tyyppisiä niin kuin asiakkuuksia, joita pitkään tehty ja niillä on niin kuin tietty vaatimus. Mutta sitten meillä on myös ihan niin kuin kulttuuripuolen tekijöitä ja järjestöjä, kuten vaikka WWF ja SLL on meidän asiakkaita. Et hyvin laaja-alaisesti. Se on yksi, mistä niin kuin ihmiset kiinnostuu, että kun meillä saa tehdä aika laaja-alaisesti erityyppisten kanssa. Ja varsinkin varmaan suunnittelupuolella niin on kiinnostavaa, että et välillä on jo sitä corporate-puolta, mutta sitten on vaikka musiikkitalo, joka on meidän asiakas. Et on hyvin niin kuin vaihtelevaa. No, meillä on aika laaja-alaisesti porukkaa, että et kaikkea niin kuin suunnittelupuolesta sinne tekniikan syväosaajiin Tällä hetkellä niin ehkä vahviten etsitään nimenomaan tekniselle puolelle osaajia, eli vahvoja devaajia sekä kyllä junnuja, mutta ehkä enimmäkseen painotetaan niihin sennupuoleen tällä hetkellä. No siis ihan jos mennään niin kuin alaan, niin tosiaan niin kuin ehkä devauspuolelta niin fronttia, backia, me tehdään myös .NET-puolta, sitten me tehdään open source, eli meillä on siellä WordPress-stackia ja sieltä tehdään Jamstackia ja headless-arkkitehtuuria. Ihan mielenkiintoisia moderneilla työkaluilla tehdään. Ja .NET-puolella Optimizely on aika iso tuoteperhe, mitä me käytetään. No joo, ehkä tossa, vaikka nyt tässä sanottiin, että rajataan tiettyyn, niin totta kai jos meidän tekeminen kiinnostaa, niin otetaan mielellään vastaan avoimia hakemuksia. Siitä vaan.